それに行ったから。ね。これにしようか。こんな平凡な。わからん、わからん。Leirijärvi näkyy suoraan edessä. Pieniä lampia ja takana 4 kilon rautojärvi. Aateltiin kävellä semmoset 4-5 päivää täällä. Nyt on ilta 11 varmaan ja alkaa Leirijärvi löytymään. Ja ollaan varmaan, ei tuu kävelyä kyllä tälle päivääkö varmaan. Alle 10 kilometriä, ihan varmaan. Että ei mennä suoraan tästä tietenkään, vaan mennään vähän tuonne päin ja sitten tuosta alas. Niin, mennään kuitenkin tätä uomaa, tätä, tämä mikä tää. Taha. Siinä on tämmönen puro justiin tuossa. Tää on paljon. Samaa kai. Leirijärvi. Ensimmäinen leiri. Pojat näkyy jo heränneen kauan sitten. On ne ahaneita. Eikö syömässä? Tää on kamppeekin kuivunut varmaan. Neljä kilon rautua. Mä oon muuten aivan hyvää makuutta. Mikon tai Janne? Kämpäs Eenalle muistoksi. Häh? Tässä annepäin taitaa. Niin tulleekin. Ja se tulee hakemaan. Pyöri etsii meitä. Joku tehnyt ilmoituksen. Äiti ilmoitti. Tää käy vähän. Mikä, kattokaapa sen SIM-kortista, että missä se liikkuu. Vähän isompi kuin nuo pienet. Oi. Tuliko enkkaharri? Luultavasti. Heti rikki kerran. Ramin harri. Ennätys on ihan varmasti tätä minkä kokoinen. Joo. Tämmöstä mestaa. Jokia ylös ja kalaa tulee. Vedenhakumatkalla on. Että pitää.
pitäisi mennä keittämään teetä ja kaakaota. Ja myöhemmin sitten, kun pojat herää, niin paistetaan harjusta ja taimenta. Siellä yöajan ollut suolautumassa ne siellä bussissa. Täällä on sen verran kylmä, että ei tarvitse heittää koteltaa etuokalaukseen kalat bussiin. Ne kyllä pysyy yöaikana aika kylmänä. Eilen saatiin tuota ylempää ramisaa 47 senttisen harriin. Sitten tuli pari pienempääkin. Taimen on joku puolen kilohan suurin piirtein. Hyvin on lähtenyt kallaa tulemaan nyt, kun päästiin oikeaan paikkaan. Löytyy nää kahtia vielä tuo kala. Joo, mä sen kahtia. Niinkö sillä polio tuonne, eikö puukko tuonne polioon asti tossa? Mitä? Tuolta varmaan osuu toisella puolella vähän. Mikä on fiilis? Jos pääsee irti, niin ei auta kuin kumartaa. Ennen mennä. Kohta on minuutti väsytelty. Tuleeko mä otan tuosta läheltä? Ei halua tulla läheltä. No. Aika lailla joo. Se ei tiedä, että se tulee lähemmäksi. Siinä se on. Omiaan. Jos sä katkaiset sen videon, niin sä voit ottaa kuvaa siitä, kun painat sen. Katkaisan punaisesti? Joo. 2 kiloa, 60 senttiä pitkästä. Taimenta. Pitäis perkata ja ottaa mukaan, niin saa tuota illalla poikien kanssa maistella nuotia. Minkä väristä pitää olla taimenen liha? Olisiko tässä hyvä esimerkki? Karikkoon nappasi. Sellainen kiloinen taimen. Repussa parikiloinen taimen, niin ei viitsi toista ole.
Jaa, se päästi irti. En usko. Harjus. No niin, noita ne oli. Siisin näköinen, kun näkki ne siinä. Meidän takaisin. No on tuo aika synkkä suo. Se synkkä ja mörkkyinen suo. Ei tyyli pystytä jäädä. Ei se harja, kun se on taimen. Harri. Taimen se on. Taimen se on. Onko? On rinkka selässä. Hei, otapa Rami mun haavitus. Ei vaan, oliko harri? Kyllä se saa sen käden. Ei lähe. Mehän syömään lisää niitä harjuksia. Säikäytetäänpä. Ei lähe. Ohi lentää! Kolmas leiripaikka. Lähellä virtaa puro. Puron vartta huomenna seuraavalle kalapaikalle. Sitten on järvi. Semmoisia mukavia kallioita tässä. Tässä kat joutuu sotkeen käet tuohon kalloon. Siinä on mun 17 euroa teltta hiukan kovilla tällä hetkellä. Kaveri selkä näkyy tuolla. Poikien tunneliteltta on ehkä vähän kestävämpi näihin olosuhteisiin. Saa nukkua sitten enemmän. No mä alkaa,
sille ihan pitkä. Minä olen pojat. Mitä ylemmäs tulee, niin aina vaan äkäisemmät kalat. Om nom! Kahdeksansataaneljäkymmentä takaisin uimaan! Wow. 40. Mm. Eli kakkonen. Joo. Pojilla olisi tommonen ollut ennätys. Oi. Tuolla kun ne istuu vaan rannalla, niin ei ne saa. Me voidaan sanoa, että... Alle 50 senttiä, hö? Kerro äitille terveisiä.
Siinä on kala. Kaksi pussia näitä, niin lähtee näin. Ei vielä toinen. Mikä nulle tuli? Ai. Maistuu.